olla pitävä. Moi! Koitetaan saada tätä videolle 10 tykkäystä, ois aivan mahtavaa. Ja nyt me mennään omaan matkalla tosiaan elokuvasteatterin staariin. 30 minuuttia aiemmin. Tässä näette, kun Olavi oottelee tanksia. Siinä katsoi jotain kännykästä, en tiedä mitä, varmaan pupupeella alkoi. No ei vaikka. Tässä näette Olavin erittäin likaisen sähkeli. Ja katsokaa, me huomattiin ennen lähtöä, että oli mennyt rengat puhki. Katsokaa, ihan puhki. Ja siellä Olavi ajelee sähkellä uukulla. Älä aja päälle auto, melkein Olavi jäi auto alle siinä. Sitten Olavi menee siellä taas. Hän menee, menikö hän kiikkumaan? Hän menee kiikkumaan, kyllä. Olavi menee kiikkumaan, siellä Olavi kiikkuu siellä hienosti. Siinä Olavi soittaa, kun ei perhana ruvennut taksia tulemaan perkille. Se elokuva alkaa 16.30, niin siitä tunti 40. Joo, selvä. Hyvä. Joo, no niin. Toivon, että se auto on kohta puoliin. Siinä ainakin täällä minä näen, että autoille on kuitannut ja tulossa hakemaan. No niin, joo. Kiitoksia. Selvä. Kiitos vaan. Hei. Kiitos, hei. 30 minuuttia myöhemmin. Nyt on vaan tosiaan matkalla taksilla elokuvan teatteriin. Ja käydään katsoa elokuva nimeltä Sufi, eikö Sisu? Kyllä, Sisu-elokuva. Eli elokuva, joka mennään katsomaan, niin se on tosi suosittu elokuva teatterissa tällä hetkellä, että loppuun myyty melkein joka kerta ja näin päin pois. Oli hankala saada lippuja. Joten nähdään elokuva teatterissa. No niin, ja nyt päästiin lopulta sitten taksiin ja siinä näkyykin vähän Oulun maisemia, hienoja kerrostaloja. Joo, ja miksi me kuvattiin kerrostaloa? Siellä on Olavi sitten ja nyt päästiin elokuvateatteriin ja siinä Olavi tulee pois taksista ja menee sisälle taaliin elokuvateatteriin. Ja vähän vaikeita näyttää olevan puhkineella lenkaa, mutta ei laittaa siinä. Lukee hienosti. Tervetuloa leffaan! No niin, nyt ollaan tosiaan elokuvateatterissa, elokuvasalissa ja tämmöiset näksi. Mukka. Tää on Olli Pommakkia. Ja joo. Ja katsotaan sitten elokuvan jälkeen mietteitä. No niin, nyt on leffassa käyty ja oli kyllä yksi parhaimpia suomalaisia leffoja, mitä olen nähnyt. Ja oli kyllä mukava reissu ja näin poispäin. Ja elokuvassa oli siistiä kohtauksia. Esiin tää kohta oli makee. Ja joo. Kommentoi tähän videoon Sisu, jos katsoit videon tänne asti. Ja suosittelen kyllä kaikille Sisu elokuvaa. Oli kyllä yksi parhaimpia elokuvia, mitä on nähnyt. Heittämällä menee top 10. Tykkää video, ei ole hyvä kanava, jos et ole vielä tehnyt ja palataan ensi kertaa. Moi moi!